Huomenta ja hyvää pääsiäistä. Täällä ollaan K-Town ja Trullevin nokka. Tarkoitus oli, että oltais kuvattu pikku videopätkä, mutta katsotaan päästäänkö veteen asti. Hetken matkaa sulaa. Mut tuolla ei enää niinkään sulaa. Täytyy käydä katsoa, että saadaanko me jetti jostain veteen. Saadaan tehtyä mitä ajateltiin. Katsotaan. Noniin, löydettiin uusi paikka. Kokeillaan paremmalla menestyksellä. Eli tästä mennään.